Joo, siinä on nyt ensimmäinen osa uutta juttua. Ennen kuin rupeaa maalaamaan, niin mä nyt katson, minkä näköinen se on sitten. Tilasin vain yhden osan, kun en ollut varma, että ei tule sitten kaikki turhaan ostettua. Mutta viikko meni tuossa ennen kuin se tuli. Silmä. Ja minkähän ne on sitten? No, kaipa mä nyt nää ilmaankin. Tämä näyttää vähän siltä, että tämä olisi valmiiksi kasattu. Näköjään. Taas sivu auki. Tuossa on näköjään. Joo, yllättäen se olikin niin kuin valmiiksi kasattu, että tilaahan tuommoinen vie, mutta joo, vaikuttaa ihan lupaavalta.
Pitäisiköhän mun tehdä tuota ihan testi, että kokeilen tuohon oven yläpuolelle ensin, miltä se näyttää. En mä nyt voi kiinni sitä laittaa, mutta nythän toi lyheni tuosta tuotilla, mutta ei sillä ole mitään merkitystä, mutta se korkeus on nyt tässä sitten se, mitä täytyy sitten ruveta mittailemaan. Että siinä on yksi juttu. Ei hullumpi juttu. Mitä se nyt tohon vielä? Siinä sitä on miettimistä. Tähän ei tule nyt noita samoja kuin täällä oli. Noiden hinnat on noussut aika rajustikin. Kun oli 99 euroa kappale, nyt noin 150. Tai mä nyt oon kattonut, onko se edelleen sama juttu, mutta ne on vähän isompia. Mutta tätä tulee nyt niin kuin tätä samaa sarjaa sitten. Kun noihin ei niin kuin olisi löytynyt sitten taas sopivia kokonaisuutta. Ja tämä on taas semmoinen, mistä pystyy rakentelemaan erilaisia juttuja. Niin, sen takia nyt sitten tulee tämmöstä. Tässä on nyt se huono puoli, kun tää on mustaa, niin se valoisuus sitten täällä hiukan kärsii siitä, mutta joo, ehkä mä rupeen maalaan tätä loppuosaa tästä ja sitten täytyy ruveta mittailemaan kuvasti ja päättää, että mikä on sitten, tuleeko tähän pylväsporakone vai eikö tuu ja niin edelleen. Pylväsporakone sai paikkansa siitä niin kuin ennenkin, ettei se sen suhteen. Tää on nyt se, mikä niinku olisi kaivannut kaikkein eniten sitä lisätilaa tuonne päin 5 senttiä. Se olisi auttanut paljonkin. Kyllähän tässä nyt kulkee ihan, ei siinä mitään, mutta 5 senttiä olisi kyllä auttanut paljonkin, mutta ei voi mitään. Joo, mä vähän putsailinkin sitä samalla siinä, kun joo, tästä on remmi vaan muista ostaa siihen vielä, että meni poikki silloin. Vanha remmi mulla on PT:n takapenkillä vieläkin. Kauankohan sitä nyt on, kun se meni poikki, kuukausi enemmänkin. Se monta kertaa käynyt. Olisi voinut ottaa, mutta ei muista. Joo, siinä täytyisi vielä noin ristisyöttöpenkki laittaa tuohon ylempään ja sitten kallistuva tuonne alempaan tasoon. Täytyy nekin vielä putsata ensin. Joo, on tuossa mittaillut
Niin kuin näkyy, siellä on brikettinippu osoittamassa paikkaa, mutta minkälaista paikkaa se sitten leviää. On lähinnä siinä se, että pystyy vähän niin kuin testaamaan, että miten siinä kulkeminen onnistuu. Kyllä se onnistuu. Siellä on nyt pyyhkeen alla tuo. Tämähän nyt ei tietenkään tässä tule pysymään, että kyllä sitä sitten ihan hyvin ja rengas ja noin tuosta. Niin. Ei ongelmaa. No ei tosiaan uskallan tilailla vielä mitään ennen kuin on varma, että sopii. Joo, täytyypä jatkaa tätä mittailua tässä ja sovittelua. Ja tuota yläkaappiakin tuossa jo sovittelin, että se alareuna tulee olemaan tuossa todennäköisesti. Se tulee olemaan tuossa sitten kaiken kaikkiaan ehkä 70 laski. En ole ihan varma. 7 taitaa olla. Tulee niitä. Joo, sit kun saa niitä. Nyt ei ole saatavilla tällä taas tällä hetkellä. No. Taas siivenen edistyi.